Joo. Mikä? Tämän kappaleen nimi on Maija Poppinen. Maija Poppinen, Guillotine, levyn vanhin biisi. Missä kaikkialla tää on niinku numero ykkönen? Levyn poppisin biisi. Levyn lyhyin biisi. Levyn ainoa, missä on lehmän kelloa. Levyn paras maturaalto. Juhannusbiisi. Vaikein versioittaa kitarabiisi. Levyn parhaat tambourinit biisi. Tein tätä kappaletta, mikä on siinä tekovaiheessa, niin tämä ei muuten mitenkään menemään jätkinen että tämä on liian poppi, tämä ei vaan näin lähti heti. Niin, vastaanotto oli ihan niin päinvastainen kaikki. Tämä on ihan hito hyvä, tämä todellakin vedetään. Mä en varmaan missään muussa biisissä yhtä paljon mennä tämmöistä. No joo, aika on. Sitten. Mutta mielenkiintoista, että miten näin tällaista niin kuin sinänsä haastavasta biisistä on saatu niin helppo biisi. En puhu nyt siitä, että miten vaikea se on soittaa, vaan miten vaikea se on niin sanotusti kuulla. Miten paljon siinä tapahtuu, siitä on saatu niin kuin silleen helppo kuulla. Pitää tämän hetkistä Weightless-bloodia kuvata yhdellä kappaleella, niin se on mulla aina tämä. Siinä, tässä on raskautta, tässä on menevyyttä, tässä on vähän poppia heitetty sekaan, jonkinnäköistä pirkettä silmäkulmassa meininkiä. Tässä on niin kuin kaikki, mitä mulle Weightless-blood on tällä hetkellä. Ja mitä tärkeintä, niin voimaa ja nopeutta. Kyllä. Meidän musavideobiisi. On. Prosessi oli erittäin hauska. Se on aina hauska. Oli hyvin mielenkiintoista. En itse uskaltaisi noin pitää kitaraa, mutta... Testasin juuri. Oikein hyvä. Mäkään kyllä uskota, että pitää yhtään. Näyttää se tukevalta. Se kato tohon noin. Hitto, että oli hauskaa siis niinku tää musavideojen tekeminen. Toivottavasti meillä on joskus niinku mahdollisuus tehdä paljon näitä. Seuraava kerralla ei varmaan laita pukuja päälle. Siinä tuli hiki. Hiki. Ei saa tulla hiki, kun soittaa. Meni tukka suuri. Ja meni tukka huono. Biisi sanomahan oli hyvinkin terveiset johtajille tyyppinen rauti. Vaikka te olette niitä päätöksiä tekemässä ja johdatte tätä koulua, niin loppujen lopuksi niin kansa kyllä ottaa sen homman haltuun, jos se on otettava. Hyvin, hyvin onnistunut kokonaisuus, jota on kiva soittaa. See you there.